Tervetuloa takaisin Videospacein ohjelmaan Videotarkastamo. Oi, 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 ja tänään onkin perskaleen hyvä ohjelma. Nimittäin tänään puhutaan top 10 leikkaamattomat kielletyt ja harvinaiset nauhat. Oi, oi, oi. Tämmöistä ohjelmaa mä oon pitkään suunnitellut, mutta muoto on ollut vähän hakusessa. Mä en oikein keksi, mikä se on. Olisi hyvä siihen muoto, mutta sit mä ajattelin, että miksei Videotarkastamo. Että kun mulla oli se aikaisempi jakso, missä mä puhuin leikkauksista. Ja on tulossa muitakin jaksoja. Itse asiassa tällä hetkellä parista Chuck Norris-filmistä on tehnyt vähän tutkimusta sitten leikkaustiedoista. Mennään niin sitten syvemmälle jossain toisessa jaksossa, mutta tässä nyt top 10 videotarkastamojaksossa käydään läpi näitä harvinaisia Suomessa kiellettyjä ja leikkaamattomia versioita. Eli kaikki tässä jaksossa esitetään videot, ellei toisin mainita, ovat leikkaamattomia, Suomessa kiellettyjä ja tietysti harvinaisia. Eli jos olet Gorehound-fani, olet lukenut 90-luvulla näitä Gorehound-lehtiä ja varsinkin näitä kahta numeroa, mitä mulla tässä oli, numero 17/4/94 ja numero 15/2/94, niin tässä oli tää Mika Bakin tää Suomi-filmipalsta, eli tätä on vesselinä tullut luettua tosi paljon ja miettinyt, että ai saakeli, jos sais näitä tämmösiä leikkaamattomia, harvinaisia kammutuksia joskus löydetty. Ja nyt kun tässä on vähän tätä keräilyä harrastanut, niin kyllähän näitä on jonkun verran sitten kertynyt meikäläisenkin haaviin. Ensimmäisenä, mä en tiedä, onko tämä nyt välttämättä niin harvinainen sitten. Tämä on semmonen näistä filmeistä, mikä varmaan yleisimpänä on näkynyt myynnissä, mutta valitsen sen nyt kuitenkin tähän niin kuin numero ykköseksi. Nimittäin tämä on hyvä filmi ja tästä on siis semmonen, tästä on mielenkiintoista puhua, koska tämä on Ruggero Deodato vuonna 1985 filmi Cut and Run, eli Inferno in Diretta, italialainen action-filmi sitten, jossa tämä Lisa Blountin esittämä rehtori, reporterisnainen, lähtee sitten Amazonin viidakoihin, jos oikein muistan, etsii semmoista TV-asema pampuun poikaa, joka on sinne kadonnut, ja käykin ilmi sitten, että se on semmoista paikallisella huumen leirillä sitten pestautunut sinne, ja sitten pitää sieltä paeta sitten, ja kyllähän tässä on esimerkiksi Richard Lynch, muistatte varmaan Invasion USAsta, ja sitten tietysti Michael Berryman, jonka muistatte tietysti Hills Have Eyesista, niin ne on kaksi vitunmoista pahista tässä, ja kyllä tässä veri lentää. Tämä suomalainen kasetti on leikkaamaton. Pieni caveat tähän. Mä selitän kohta lisää. Leikkaamaton versio, missä on kyllä siis äijää vedetään niin kuin viidakko veittelän mataliksi. Ja heti se alkukohtaus kyllä pistää jauhot suuhun, että mistä tässä leffassa on kyse. Että nyt on kysymys, niin kuin tässä Karehannessa sanotaan, että ei syvällisiä viestejä alakulttuurille, vaan nyt on kyseessä väkivaltafilmi heti alusta lähtien. Joo. Äijä vedetään halki, verta roiskuu ja tällä kaikkea mielenkiintoista tapahtuu. Ei tämä nyt mikään täydellinen filmi ole, mutta aika mielenkiintoinen leffa. Ruggero Deodaton mielenkiintoisessa urassa kyllä. Tämä on United-filmin kasetti tämä, ja tämä on mennyt kieltoon kokonaan sitten 89 vuonna. Itse asiassa tarkemmin ottaen, 21.12.89 on valtion elokuvatarkistu nimenomaan tämän kasetin katsonut, ja kieltoon se kuule heilahti. Enkä yhtään ihmettele, siis tämä on tosi semmoinen häijy ja väkivaltainen elokuva. Tästä löytyy sitten Casino-videon. Olisiko tämä sitten peräti samoihin aikoihin julkaisema? Mä mikä tämä on tullut United-filmiltä pihalle joskus varmaan justiin 85. Ja mä kyllä veikkaan, että tämä on varmaan ihan samoihin aikoihin tullut kyllä tämä Casino-video. Tämä on leikattu, mutta valitettavasti mulla ei ole tästä tietoa, että kuinka paljon tätä on leikattu, eikä mitään. Mutta sen kaikki tietää, että tämä on leikattu, tämä mustakoppainen Casino-video. Mutta sanoisinkin, että tämä on kyllä paljon harvinaisempi tämä Casino-videon julkaisu kuin tämä United-filmi, leikkaamaton versio. Siis se saattaa ehkä johtua siitä, että näitä on tämä United-filmi tehtaili näitä 90-luvun alussa näitä, niin kuin sitten, näitä vanhoja kasetteja niin kuin myyntikaseteiksi sitten tosi aggressiivisella tavalla, että niitä on sitten levinnyt sitten tällään ihan uuden karheina sitten ympäri Suomeen, mutta Casino-video ei semmoista tehnyt, että näin, mutta siinä tietysti varmaan tämä haluat, jos VHS pitää sitten hommata sitten, ellei sitten tykkää kerätä leikattuja versioita niin kuin mä. Mutta sanoinhan, että siinä on pieni caveat tässä, että onko se leikkaamaton, niin mitä, oi saakeli, ui, mulla on tässä Kode Redin aivan mahtava Blu-ray-julkaisu tästä kyseistä elokuvasta, ja vielä on mahtava slipcover siinä sitten kyllä.
Mutta tässä sanotaan, featuring both R-rated and unrated cuts. Mä en ole nyt ihan varma, että onko tämä nyt ihan oikea tämä R-rated, unrated, koska niin mä vähän veikkaan, että tämä versio, mikä tässä on, niin ei olisi varmaan päässyt jenkkien R-ratingistä läpi. Mutta se on tietysti ehkä helpompi selittää tällä amerikkalaiselle yleisölle. Koska niin siinä kävi sitten, että tästä tehtiin Japanin ja Ranskan markkinoille tämmönen raaempi versio, koska ne oli siellä ne japanilaiset ja ranskalaiset levittäjät oli ollut sitä, ui soutan, me tarvitaan se kaikista väkivaltaisin versio, ja Ruggero sanoi, että selvä pyy, minä hoinan, ja kuvasi sitten helvetisti kaikkea niin kuin lisää. Tai niin kuin rankempia niistä gore-kohdista niin kuin kuvasi niitä. Eli toisin sanoen esimerkiksi siinä alussa, kun ne tappaa se semmoisen jokikylän, niin siinä näytetään niin kuin lähikuvissa, niin kuin näytetään näitä kaikkia, kun on vedetty jotain seipäitä läpi tällä, ja sitten raiskauskohtauksia on vähän ehkä pidempi kyllä jo. Ja sitten tässä on sekä ratkaisivin ero tässä on se, että verrattuna tähän NS-leikkaamattomaan pehmeeseen versioon, niin se, kun se yksi jätkä vedetään, se on siellä ansassa ja se repeytyy kahtia, niin tässä se näkyy huomattavasti selvemmin sitten, että mitä siellä tapahtuu kyllä. Tämä on huomattavasti häijympi versio tämä tosiaan se kova versio. Se on vaan semmoinen pieni juttu, että siis niitä siis matskuja ei ilmeisesti ole enää missään tallassa, koska mä muistan, että mulla oli aikaisemmin se se Anchor Bane, se DVD, niin ne on otettu selvästi jostain VHS-matskusta ne leikkaamattomat kohtaukset. Eli selvästi kuvanlaatu huononee paljon huonommaksi niissä kohtauksissa, kun on näitä kovia kohtauksia. Mutta siitä huolimatta tämä taitaa olla out of print, tämä Codered, niin tämä on ehdottomasti se suositeltavin versio, ja ehkä tämä jonain päivänä sitten tulee 4K:lle tai jotain semmoista, mutta sitä odotellassa sitten sanoisin, antaisin arvosanas kyllä varmaan tälle sitten niin kuin ehkä 3,5 tähteä. Kyllä tämä sen verran täpäkkä, pätäkkä vilmi on kyllä, että numero 2 on Vigilante-elokuva ohjaajana William Lustig, eli itse Maniacin ohjaaja, ja siis perskalle sentään. Mä sanoisin, että tämä on niin kuin alan ehkä kovimpia filmejä, siis niin kuin, jos puhutaan tämmöistä katuväkivalta-elokuvasta, että niin kuin tämmöinen niin kuin yksittäinen ihminen ottaa niin kuin lain omin käsiinsä, ja sitten tässä on tämmöinen Robert Forsteri esittämä semmoinen Eddie Marino, joka on menettää perheensä sitten tämmöiselle kusipää, mikä se on semmoinen meksikolainen, jengiä, kuten Death Wishes ja sitten siellä hautoo kostuen. Fred Williamsonin avulla sitten yksitellen nappaa nämä jengiläiset, tappaa heidät armotta kyllä. Tämä tuli siis, Vigilante tuli, yritettiin 83 vuonna tarkastaa elokuva tarkastamossa, ja kyllä se sanoi niin, sieltä sanoi iso bossi elokuva tarkastamosta. Se on kokonaan kielletty, että Suomessa ei tämmöisiä haluta ruutuun laisinkaan. Ja sitten Magnum Video tän toi sitten, lukikos tässä muuten päivämäärä? Joo, kuulkaa, tässä mun Magnum Video kasetissa lukee 15.3.84, vuokra-aika päättyy. En mä tiedä, koska se on sitten alkanut, mutta voisiko olettaa, että olisiko ollut joku enemmän kuin 3-6 kuukautta, niin tää olisi saattanut tulla sitten ihan niinku, tuossa sanotaan elokuussa 83 oli Vigilante kielletty elokuvatarkastaminen. Onko tämä sitten melkein heti tuoreeltaan tullut niin kun, tiedätkö, Suomessakin videolle sitten? Että siinä on päässyt kyllä niin kun, Hämeenkadunkin Vigilante-kostajat nauttimaan sitten tästä leikkaamattomasta videoväkivaltateoksesta. Kyllä ehdottomasti 4 tähden elokuva on tämä Vigilante, kyllä suosittelen ihan kaikille. Ja kyllä tämä kasetti on varmasti paljon harvinaisempi kuin painainen huumeleirillä. On tätä myynnissä näkynyt, ja mitähän mä sanoisin, että hyvä hintahaarukka. Varmaan niin kuin ehkä 40 huitteella. Tästä on 2 erilaista VHS, ne on lähes identtiset. Tämä on pikkusen ehkä erilainen sitten tämä nimi Blanssi siinä toisessa versiossa, mutta siis sisällöltään identtiset, ja tämä takakansi on identtinen siinä sitten. Mulla ei sitä toista ole sitten kyllä enää. Sitten on Suomessa julkaistu myös tietysti Another World Entertainmentin toimesta on julkaistu sitten siis DVD-levy. Mä en oikein tajua tätä, mikä ihme, Tarantinos number one favorite tough guys. Tää kansi on ihan pyllystä suoraan sanottuna kyllä. Joo. Mutta leikkaamaton widescreen-kuvaversio. Mutta oi jumalauta, mulla oi, check this out. Tämä on tämmöinen lentikular slipcover-versio, missä on
Eddie Marino, eli Robert Forster ja Fred Williams on kuvattu tällä holograafisesti 4K Ultra HD suoraan Blue Undergroundilta, ja jos et tiennyt, niin Blue Undergroundia vetää William Lustig, eli tämän elokuvan ohjaaja ja Maniakin ohjaaja. Voitte siitä olla vakuuttuna, että tämä on masteroitu niin kuin siis absoluuttiseen täydellisyyteen kyllä, että kuvanlaatu on uskomattoman hyvä. Ja tässä on kaikki mahdolliset äänisysteemit, Dolby Atmos, Dolby Vision löytyy ja ihan sikana ekstra. Mä en muista, oliko tässä mitään, joo, audiokommentaari on ja joku tämmöinen interviewkin oli, että tämä on niin kuin erittäin suositeltava hankinta kyllä elokuvan ystävällä. Ihan niin kuin 5/5 julkaisuja. 4/5 leffa kyllä. Ehdottomasti suositeltava kyllä. Ja sitten, ai jumalaa. Numerona 3. Kenji Misumi kautta, kuka se oli se, Robert Houstonin ohjaama Shogun Assassin. Eli kyseessähän on tämmönen amerikkalainen koosteelokuva sitten japanlaista samurai-sarjasta, jonka nimi on Lone Wolf and the Cub. Näitä oli 6 elokuvaa, tuotettiin sitten 70-luvulla. Ja tää sitten tuli Roger Cormani pestäs tämän Robert Houstonin sitten tekemään amerikkalaista versio tästä kyseisestä sarjasta. Siihen lähinnä koostettiin niin kuin ykkös- ja kakkososasta koostettiin hyvää matskua sitten. Ja tämä on erittäin nopeatempoinen samurai-elokuva, huikea verinen filmi. Joskin täytyy se mainita, että tässä on kohtauksia näissä alkuperäisessä sarjassa, mikä tässäkin, oi vitsi, Kriterioni löytyy, niin semmoisia kohtauksia, tai ne miekkailukohtaiset, ne verenroiskeet on pidempiä tässä alkuperäisessä sarjassa. Nämä on kuitenkin typistänyt sitä vähäsen, se tietäkää se. Mutta tämä ei ole niin kuin, tässä on kohtaukset samanlaiset, mutta tätä on höystää tämmöinen lapsen niin kuin, teksää, kertojan ääni, mikä on minusta aika kekseliäs idea. Ja se tuo semmoisen kummallisen tunnelman siihen. Ja varsinkin tämä syntikkamusiikki, mikä tässä soi. Mä en tiedä, lukeeko se musiikin tekijä nimi tässä. Mä en muista nyt sitä tällä hetkellä. Mutta siis ihan uskomattoman kuumottava syntikkaskore. Mikä muuten sama skore oli tuossa, taitaa olla tuossa Kiinan pommissakin. Kato, sattuu olemaan just käden ulottuvilla. Mun mielestä, jos en väärin muista, niin Kiinan pommissa on sama syntikkamusiikki. Että tämä varmaan Robert Houstoni on ottanut sen sitten jostain arkistosta sitten tähän leffaan kyllä. Mä oon katsonut ihan liikaa näitä tämmöisiä filmejä. Mutta enikäs, täyden 4 tähden filmi. Ja ehdottomasti suosittelen kyllä niin kuin koko tätä sarjaa. Eli nyt mulla nyt sattuu olemaan 2 eri Blu-ray-settiä tästä Lone Wolf and the Cub-sarjasta. Tietysti Kriteeri on aivan ylivertainen näistä 2 julkaisusta. Tietysti löytyy myös Another World Entertainmentin tämä DVD. Vielä tästä harvinaisuudesta, niin kyllä tämä oli aikanaan niin kuin yksi harvinaisimmista, mitä ainakin tuo Gorehoundin mukaan ja muutenkin. Ei tätä näkynyt yhtään liikkeenä. Mutta kyllä mä oon nähnyt nyt tässä urani aikana niin useammankin kerran nähnyt tämän myynnissä. Ja ei tämä muistaakseni ikinä ole mennyt 100 yli tämä hinta. Että lieneekö kyseessä semmoinen tilanne, että kaikilla keräilijällä, jotka tämä haluaa, niin taitaa olla jo Shogun Assassin hyllyssä. Niin eikä syyttä, tämähän on ihan mahtava huippuelokuva suoraan USA:sta. No niin, siinä kuulitte. Mun tietääkseni tämä on ainoa suomalainen tämmönen VHS-julkaisu, josta on tehty piraatteja. Se on helppo spotata, nimittäin siinä on pieni koppa. Eli jos näet joskus Shogun Assassinin, niin missä on tämän kokoinen koppa, kuvaa ja pakene, ja se on värikopio se kansi, niin se on kopio, että se ei varmaan, sitä ei varmaan kannata sitten hommata kyllä, mutta joo. Numerona 4 meikäläisen listassa on The Exterminator. Eli varmaankin Vigilante elokuva, joka ei paljon esittelyä kaipaa. Eli John Eastland, jota näyttelee Robert The Exterminator Gintyni, joutuu sitten, tai sen kaveri tapettaa, jota näyttelee muuten Steve James. Niin lähtee sitten kostamaan sitten rikollisille tuolla New Yorkin kaduilla ja päätyy sitten ylemmäksi tappaan Mafia Pomo Kino Ponttiviiniin sitten. Ja tämä elokuva on nimenomaan ehkä kaikkein kuuluisin tästä liekinheitin kannesta. Ja varsin vähän tässä kyllä liekinheitä käytetään tässä elokuvassa. Jatko-osa on sitten toinen asia. Nimittäin
Exterminator 2, kun oikeasti kunnolla kärvennetään ihmisiä liiakin heitteillä. Mutta mä sanoisin, että tämän kansikuvan ja julistekuvan takia niin tämä on semmoinen elokuva, mistä tämä tosiaan tiedetään. Ja itse asiassa trailerikin on aika tehokas. Tulee vähän sitä Exterminatorin trailerista mieleen. Alien, ensimmäinen ihan alkuperäinen Alien-traileri, että se, niin kun se rytmi ja tunnelma siinä, että se ei kerro paljon leffasta, niin kun näkee vaan välähdyksiä tällä. Niin ne on varmasti niin kun, siis toiminut kuin häkä silloin, kun The Exterminatoria markkinointi. Tämä on tämä alkuperäinen leikkaamaton versio VTC Videotape Centeristä. Olen varmasti näyttänyt tätä monessakin lähetyksessä. Tässä lukee, ei suositella 20-vuotiaalta. Ja täällä nyt sitten, tämä on se labeli, mitä sinä etsit. Et saattaa joskus olla vääriä koteloita, niin kun, tässä kasetit vaihtanut niin kun toisiin koteloihin tällä. Että tämä on se leikkaamaton, eli tässä on nämä kaikki Stan Winstonin efekti, eli alussa, kun ne on Vietnam-leirillä, niin vietnamilainen hakkaa pään yhdeltä jätkältä irti, niin se hidastettuna se pää niin kuin kaatuu sillä tavalla, niitä suukivia aukeaa, niin se on hieno, aivan mahtava tehosta. Ja muutenkin sitten nämä tämmöiset niljakkaat väkivaltakohtaukset on tallessa. Tarina kertoo niin, että tämä VTC sitten, tämä oli hirveä, siis tämä oli oikeasti niin kuin about suosituin vuokravideo ever niin kuin tyyliin. Varmaan vuoteen 84 asti tai jotain sillä lailla, että tämä oli niin kuin täältä ihan 81 vuodesta tai jotain asti niin kuin suosituin. Aina kaikki vuokrasi, mutta ne halusi siihen, että niin kuin myös elokuvatarkastamo hyväksyi se. Nimittäin tämä oli kielletty, joo, 81, anteeksi, huhtikuussa oli KK kielletty, filmiprintti. Ja sitten 11.5.84 massiivisilla ainakin 10 minuutin leikkauksilla se sallittiin sitten elokuviin. Mutta tarina kertoo niin, että kun tuli se kultakantinen versio tästä Exterminatorista, sitä mulla ei ole, niin sitä leikattiin pari minuuttia. Ja siinä oli hommattu niin kuin joku tyyppi jostain, onko se MTVltä, niin kuin mainostelevisiolta, että niin kuin editoi tästä väkivaltaa pois sillä tavalla, että se niin kuin sopisi televisionäytökseen. No se editoi ja sitten ne näytti sitä versioa elokuvatarkastuksessa. No niin, että hei, älkää niin jumalauta. Älkää vittu, painokaa nyt vittu oikeasti. Ei, tämä ei mene millään läpi. Tämmöisen videotarinan mä oon kuullut jostain. Eli sitten leikattiin sitten ihan kunnolla ronskisti eteenpäin siitä sitten ja sitten tuli tämä video seuraavaksi, eli tätä on se joku vähän reilu 10 minuuttia saksittu, ja ehkä niin kuin, tässä on ehkä pisin yksittäinen leikkaus, mitä mä en tiedä, yhdessäkään filmissä on se, että se on se, kun se Exterminator kaappaa sieltä vessasta sen yhden mafiabossin, ja sit se kiduttaa sitä sillä lailla, että se uhkaa pistää sen tonne siihen jauhelihamyllyyn tällä, ja sit se sanoo, että joo, missä se on, se joo, sit se lähtee sinne paikan päälle ja tappaa sen yhden koiran siellä talossa ja tällä. Ja sitten tulee takaisin, että vittu sä kusetit mua, ei sillä ole mitään, nyt sä kuolet satana runkkupersen, niin se laskee sen sinne satanan jauhelihapuristimeen tai murskaimeen, siitä tulee sitten jätkästä jauhelihan. Mun mielestä se on melkein, siis se on kaikki leikattu tässä versiossa, siis yhtenäinen leikkaus, kokonaan leikattu niin kuin, varmaan 10 minuuttia. Okei, ehkä mä vähän liiottelen, mutta ainakin niin on, siis enemmän kuin 5 minuuttia yhteen putkeen, niin on leikattu kyllä. Että kattokaapa joskus piruutta, jos teillä on tämä. Mutta tämä on se alkuperäinen versio, sitten on se keltakantinen, mitä mulla ei ole, ja sitten on se omaksikin versio, ja sitä, olikohan mulla se jossain, en tiedä, mutta niin kuin näin. Sitten about ensimmäisten joukossa, kun videolaki poistui Suomesta, niin tuli sitten tämä VHS ja sitten DVD Future Filmiltä totta kai. Eli jos ette sitä tiennyt, niin Future Filmihän on tämän Videotrake Arbitraken, niin vähän samaa firmaa, että ne on niin kauan se on tehnyt näitä videohommia. Ja tämä pian muistettiin, että tämä on iso videohitti ja niinhän se tuotiin sitten, niin ai, Suomen videomarkkinoille kyllä. Ja tästäkin löytyy sitten, mitä herrat, ja miksen mä oon ottanut Arrow-videon sitä ikkunakantista Blu-rayta, mutta löytyy se. Ja tietäkää se, että niin kuin kaikista Blu-rayista, en ole varma DVDstä, mutta kaikista Blu-rayista ainakin on leikattu se kohtaus, tai se, sumennettu se yksi kohtaus, missä ne on siellä pornoelokuvateatterissa, ja siellä näkyy joku kikkelikuva siellä seinällä, niin se on kaikista digitaalisista, tai ainakin HD-versioista sumennettu se kikkelin kuva, mutta ainakin näissä alkuperäisissä VH:ssa se taitaa olla tallella sitten. Tietysti jos siellä
Elokuvasensuurikanava tietää paremmin, saa kommentoida. Tai kuka tahansa, totta kai kaikki saa kommentoida. Numerona 5, Leon Klimovskin ohjaama Paul Nash-elokuva Vengeance of the Zombies, eli Zombien verikosto. Joo, tää oli vähän tämmönen intialainen zombietarina, että yleensä zombit on tämmösiä voodoon, syntyy voodoista tällä, tässä on jostain intialainen mytologia. Mä täytyy kyllä myöntää, että tästä on tosi kauan, kun mä oon kattonut tää elokuva. Nyt ei kyllä kauhean hyvät muistikuvat oossa, mutta tässä on aika paljon kaikkien näköisiä erilaisia tappoja ja gore-kohtauksia. Se lienee se syy, minkä takia tää on Suomessa kielletty. Itse asiassa nyt täytyy vähän sanoa, että tämä ei välttämättä ollut kielletty, mutta ainakin tämä oli Tullin takavarikoima. Uskokaa täälläkään, Tullin takavarikoima. Niin. Mutta joo, kummallinen filmi ja näitä harvinaisia espanjalaisia kauhuelokuvia, mitä Suomeen on tuotu. Ja tämä on todella harvinainen. Mä en muista, mitä mä itse maksoin tästä. Ostin sen 1 000 000 vuotta sitten. Ja sen mä muistan, että mulla oli se vielä silloin 90-luvulla. Mä myin sen johonkin ja sitten mä ostin sen taas uudestaan. Mutta silloin kun mä ostin sen, se oli about silloin kalleimpia filmejä, mitä mä ostin. Olisiko se ollut kuin 200 markkaa tai jotain semmoista. Nyt vetää ihan niin kuin todella korkealta ulkomuistista sitten tämä arvio. Mutta on tätäkin nähnyt muutaman kerran myynnissä. Tästä on se sinikantinenkin versio. Mutta sitä mulla ei ole. Niin... Oon nähnyt tämän muutaman kerran myynnissä ja hinnat on ollut varmaan semmoista vähän reilu 100 luokkaa tällään kyllä helposti. Tätä mulla ei muuten satu edes olemaan DVD:llä eikä Blu-raylle. Siinä mielessä ainoa tämän katsauksen filmi, jota ei ole minään muuna versiona sitten jo. Mä en oikein ikinä ymmärtänyt tätä zombien verikosto-nimeä. Verikosto on yleensä niin kuin joku tämmönen suvun sisäinen juttu tai niin kuin sukujen välillä tapahtuva, että niin kuin, kenen sukulaisia nämä zombiet on, niin kuin, että en oikein tajua. Vähän sama kuin olisi joku alien, niin kuin, tiedätkö, viharikos. Että niin kuin, tämä on niin kuin tosi spesifi tämä niin kuin verikosto, että niin kuin, no joo, se kuulostaa hyvältä kyllä. Sitten numerona 6 on tällainen science fiction kauhuelokuva. Oi, valuva kauhu. The Incredible Melting Man vuodelta 1979, jos muistan oikein. Tai 78. Ja tämän on ohjannut semmoinen äijä kuin William Sachs. Tässä kyllä lukee Max J. Rosenberg, että olisi ohjannut. Mutta en mä kyllä, mun mielestä se on William Sachs. Ainakin tässä 4K:ssa lukee, että ohjaus William Sachs. Any case, Alex Rebar näyttelee astronauttia, joka palaa. Oliko se joku Jupiter-tehtävältä ja saa vitusti säteilyä sillä lailla, ja se on näin tulee maan päälle ja sitten se alkaa sulaan koko ajan ja se tarvii tuoretta ihmisverta toisista ihmisistä, että se pysyy vetreinä ja eloisana sitten, että se on vähän niin kuin tämmöinen moderni vampyyritarina. Tämä on ihan hauska kalkkuna elokuva kyllä ja tässä on niin muuten Rick Bakerin efektit. Tässä lukee Rick Bake tässä Eldorado-videon kannessa. Rick Bake erikoistehosteet, ja on kyllä aika grossit erikoistehosteet, että niin kun, en yhtään ihmettele, että tämä on heilahtanut Suomessa kieltoon. Tätä versio ilmeisesti valtion elokuvatarkastamo ei ole nähnyt, nimittäin toi Esseltä video yritti 85 vuonna tuoda sen Suomeen nimellä Kahdet kasvot sitten, ja sitä ei versio ilmeisesti ikinä julkaistu, koska se meni kokonaan kieltoon sitten videovalvontalautakunnan toimesta. Mutta tämä oli julkaistu varmaan ihan 80-luvun alkupäässä sitten tämä, ja tämä on leikkaamaton versio, ja tämä on helveti harvinainen versio kyllä tämä. Mä en tajua, mitä tässä kannessa tapahtuu. Tämä on varmaan täysin uniikki kansi maailmanlaajuisesti, että se on joku tommonen ICBM on tulossa jostain en mä tiedä, kosminen peräaukko tai joku semmoinen, mistä... I don't get it. Mutta kansi on niin kuin, siis tosi absurdi ja kummallinen. Kyllä mä sanoisin, että tää on siis... Siis mä oon mun mielestä nähnyt tän vain kerran myynnissä. Sen lisäksi, mitä mä ostin tän. Mä taisin jollain vaihtokaupalla saada se. Että siis tää menisi niin kuin varmasti hintaluokkaan enemmän kuin 200 € kyllä mä... Tämä olisi mun arvio, että jos löytyy jostain kirppikseltä, niin maksa vaikka se 10 € sitten. Koska tässä on kyllä niin kuin, sanoin sitä Eldorado-videon harvinaisempia filmejä kyllä, ja se on vitu harvinainen labeli kyllä. Tämä on sen verran hauska filmi, että mulla löytyy ensinnäkin tämmönen Shout Factorin
Shout Factoryn Blu-ray sitten, joka on vanhempi julkaisu, mutta sitten on ai jumman kautta, check this out, Vinegar Syndrome ja 4K Ultra HD. Tää taisi tulla viime vuoden puolella ja en voinut uskoa, että miten helvetissä voi tulla niin kuin 4K:na tämmönen näinkin marginaali ja kummallinen pikkupudetin kauhuelokuva. Kyllä se tuli ja näyttää helvetin hyvältä, joo. Tästä voisi hankkiutua eroon tosta Shout Factory Blu-rayista sitten jossain vaiheessa videodietissä sitten kyllä. Seitsemäntenä minun listana on oi saakeli Roger Corman tuotanto, oliks tää vuodelta 76 sitten, eikö 75, oi jumalata, Paul Bartelin ohjaama kauhukomedia, tän oikeastaan satiiri, kauhusatiiri Yhdysvalloista, tulevaisuuden Yhdysvalloista, jossa ajetaan tämmöistä kalmarallikisaa sitten, ja siellä kisaillaan voitosta, että kuka menee, pystyy ajaan koko niin kuin USA-mantereen läpi sitten, ei riitä se, että pääsee sen läpi ja säilyy hengissä, koska siellä saa ampua kilpailijoita, mutta se, siitä saa kato pisteet, jos ajaa tarpeeksi jalankulkijoiden päällä. Kyllä siellä palkitaan eri hintaan vauvat ja eri hintaan mummelit ja pyörätuolipotilaat ja mitä tämän. Tää on ihan pimeä komedia kyllä ja siis helkari hauska leffa kyllä ja David Carradine näyttelee tässä tätä Frankensteinia, joka on periaatteessa niin kuin se päähahmo sitten tässä. Ja itse asiassa nuori Sylvester Stallone näyttelee tässä sitten mä en muista, että oliko se joku Machine Gun Joe sitten tällä, mutta niin kuin Stallone on tässä. Ja tuliko Rocky sitten heti seuraavana vuonna, että tää oli just sitä aikaa ennen kuin Stallonista tuli Stallone. Meikäläisen on tässä Betamax-kasetti, mikä on huomattavasti jostain syystä yleisempi tästä kuin se VHS. Ainoa VHS, mitä tiedän, että on olemassa, on tuolla Tervolassa, ja se tuli multa. Me tehtiin vaihtokauppa, että mä sain tämän Betan siitä sitten, ja sain jotain muitakin hyviä kasetteja siinä välissä, koska niin se on se harvinaisempi versio. Mutta sinänsä ehkä mä kuitenkin katon tämän Future-filmin DVD, mikä tässä löytyy sitten niin kuin ennen kuin, alan sitä nauhalta katsomaan, joten it's alright siinä mielessä sitten. Mutta täytyy sanoa, että tämä Warner Bossin kasetti on helvetin hieno, upean näköinen ja mun tietääkseni tämä oli alun perin Suomessa kielletty. Sitten se tuli elokuviin reilun 8 minuutin leikkauksilla. Ja se on jotenkin kummallista, koska niin kuin mun mielestä niin kuin, siis nimenomaan Warner Bros. Kunnioitti aika tarkkaan niin kuin elokuvatarkastamon päätöksiä. Että ne teki leikkaukset samaan tapaan, mitä, vähän samaan tapaan kuin SLT, että niin kuin matki niillä leikkauksilla niin, elokuvatarkastamon tekemiä leikkauksia. Mutta jostain syystä tämä tuotiin sitten leikkaamattomana. Mä voisin jopa sanoa, että tämä on varmaan Warner Brosin ehkä verisin kasetti, mitä ne ikinä julkaisi sitten täällä niin kuin ennen videolakia. Niin. Siinäkin saisi muuten hyvän videotarkastamo, jossa sitten niin kuin VHS-elokuvat, jotka jäivät julkaisematta. Meidän Warner Brosilla niitä on koko liuta. Enter the Dragon ja mitä kaikkea sieltä on. Mutta ehkä siitä tuonnempana. Ehdottomasti loistava elokuva, kannattaa katsoa, jos se vastaan tulee. Tämä on varmasti suhteellisen helppo löytää vielä tämä Atlantic Future-filmi DVD. En muista, että se olisi mitenkään arvokas. Mutta tästä kasetista, varsinkin jos se on VHS, pulitetaan helposti enemmän kuin 300 kyllä. Että sen on nähnyt menevän niin kuin todella, todella korkeaseen hintaan kyllä. Ja siis niin kuin, come on. Nimi on siisti, kansi on siisti, kotelo on siisti, molokannet on siistejä. Joten niin kuin, mitä tässä on, mistä et pitäisi. Toivottavasti tästä tulee jonain päivänä, tulee sitten uuden karheen 4K, niin tarvii sitten hommaa tässä. Numerona 3 on Romano Scavolinin italialaisplatteri Nightmare, tai Nightmares on Damaged Brain, tai Blood Splash, tai mitä kaikkea nimiä tällä leffalla olikaan kyllä. Joo, tää oli näitä tämmösiä alkuperäisiä, mitä mä niin joskus mietin, että ai vittu, jos joskus löytäis Nightmarein suomikaisen, ai, siitä pitäisi kyllä niin kuin sanoa, hallelujaa, herra jumala, mitä täällä tapahtuu tällä, ja kyllähän tää jostain tulikin, mä en millään taas muista, että oliko tää taas jotain tai vaihtokauppoja sitten, mutta tää oli hieno löytö sitten, että nämä on näitä Video Invest AB:n ihan tosi varhaisia videon alkuajan julkaisuja, nämä tuli suoraan Ruotsista.
Esimerkiksi tässä lukee ruottiksi himmärehömmäre tekstiltä Emadrem, vad den sjukdom han led av. Emadrem var också de mörda. En samma kvinnor, han begik. Emadrem var den metod han använde när de som stillslut bara kunde få ett enda slut. En tainnut vittu yhtään mitään. Jotain madrömmiä niin kuin painajasta tällään. Mutta enikä, tässä on suomenkielisessä teksti, ja yleensä nämä on levitetty sillä lailla, että siinä on ollut joku tämmöinen tarra. Suomen kielellä on joku paperilappu, paperitarra siinä peittääkseen tuon alkuperäisen tekstin. Suomen Video Clubhouse oli ne, mikä toi näitä maahan sitten. Mä en tiedä, kuinka virallista maahantuontia tämä oli, mitä ne harrasti siinä sitten. Mulla on Beta Max-kasetti tässä taas. Että niin, vaikea sanoa, mutta mä epäilen, että tämä on varmaan julkaistu Suomessa joskus 80-81. Okei, 81 tai 82, ehkä 80 olisi liian aikaista kyllä, mutta niin kuin, joo, todellakin näitä häirintyneitä filmejä, josta äitisi varotti jo. Tämä on Suomessa ollut sillä lailla kielletty, oliko tämä kans näitä, tämä taisi olla kans näitä poliisin takavarikoimia, ihan silloin 83, niin kun, siis, kun alkoi tämä videoväkivaltapuumi, ja ne sai selviä, että oi maan kautta näitä Ruotsista on tullut näitä sairaita filmejä, ja tämä oli just se filmi, missä niin kun, esimerkiksi tuossa A-studiossa esitettiin pätkiä, niin kun, että tämmöisiä sairaita filmejä on. Jos teitä kiinnostaa tämä asia, niin käykää tsekkaamassa mun sensuurilähetys sitten parin vuoden takaa. Mä pistän linkkiä tähän, niin käykää tsekkaamassa se, niin siinä mä näytän pätkiä siitä A-studio-hommasta siinä sitten, niin, että mitä siellä oikein näytettiin. Todella, todella äärimmäisen harvinainen kasetti, siis siitä ei pääse mihinkään. Ja viimeksi kun mä katsoin tän, niin oli tuolla Cinemadrome filmifestivaali, ja se näytettiin, tai se on digitaalinen printti siellä. Ja tää on kyllä semmonen elokuva, että tää maine on huomattavasti kovempi kuin mitä se on. Siis siinä en kiistä sitä, etteikö nää niinku gore-kohtaukset tässä todella kovatasoisia, siis niinku Tom Savini sanottiin, että se teki tähän efektejä, mutta ilmeisesti ei ole tehnyt, mutta se on tehnyt kyllähän samannäköisiä efektejä, se kuka ikinä tähän on tehnyt efektejä sitten jo. Niin, siis ei mulla mitään muuta valittamista, mutta kun tää elokuva on ihan vitun tylsä paska. Niin kuin ihan oikeasti, tässä ei ole minkäännäköistä tunnelmaa, ainoastaan lopussa pääsee vähän niin kuin, tiedätkö, hommat lähteen käsistä siis siinä, että se on se talon piiritys, vähän niin kuin Halloween tyyliin, mutta siis muuten tämä on aivan tylsää haahuilija niin kuin ympäri ämpärit kyllä paikasta toiseen, mutta arvokas ja leikkaamaton kasetti on kyseessä. Totta kai sitten sen lisäksi mulla täytyy olla niin kuin Kodirat 30th Anniversary DVD, missä oli jotain ekstrojakin vissiin tässä, leikkaamaton versio tämäkin. Ja koska se on niin helvetin tylsä elokuva, niin onhan mulla sitten 88 Filmsin Blu-ray sitten tästä samasta, missä vähän lisää ekstroja tietysti, Full HD-kuva. Mutta koska mä oon totaalinen invaliidi, niin piti mun sitten hommata myös Nightmares in Damaged Brain 4K Ultra HD, koska mä teen tonne vissiin, no en tiedä mihin kanavalle vielä, joko videotalkkiin tai tälle kanavalle teen sitä videonästi-spesiaalia. Niin, ajattelin nyt, että tarviihan se sitten 4K:na sitten taas katsella vielä uudestaan sitä varten ja kokea super ultra HD:nä tämä ylitse vuopa tylsyys sitten. Mitä sä oot mieltä? Onko sun mielestä, onko mä ihan väärässä vai onko Nightmares in Damaged Brain sun mielestä todella todella jännittävä ja hyvä elokuva sitten kyllä? Se vielä tähän sanottakoon, että tämä oli Video Nasty Englannissa, eli Englannin BBFC:n kieltämä ja näin. Ja mun tietääkseni ainoa ihminen, mikä on koskaan joutunut mennyt istuun linnasta videolevityksen takia, oli sen firma, joka levitti Englannissa tämä filmi, mikä oli julkaistu kuitenkin elokuvateattereissa, mutta se levitti sitä leikkaamattomana. En tiedä, oliko se joku parikymmentä sekuntia pidempi sitten tai jotain. Niin siitä se joutui puoleksi vuodeksi linnaan istuu sinne raiskaajien sekaan, että niin kuin semmoinen valtio oli Englanti siinä 80-luvun alussa, että niin kuin todella hienoa toimintaa kyllä. Tämä oli Severinin tämä 4K Ultra HD. En ole ihan vielä katsonut, että tuskin maltaan odottaa, että pääset pyörättämään jälleen Nightmarea koneeseen.
Sitten vielä numerona 2 tietysti on äärimmäisen kova kovuushyllyjen kova, erittäin kova Koston enkeli. Ja mä joskus luulin, että mä jostain Gorehoundista luki, että mikä voi olla Koston enkeli, että kun Gorehoundissa mainittiin vaan nime, että tämä on niin kova kuin Koston enkeli, että mikä on Koston enkeli, että niin kuin Die Hard with a Vengeance vai mitä? Mitä ei se voi tarkoittaa sitä, koska tämä lehti on tehty ennen sitä leffaa, mutta joo, Koston enkeli on siis I Spit on Your Grave, man. Meir Tsarkin raiskauskosto-elokuva vuodelta 78, toisaalta nimeltään Day of the Woman, millä sitä yritettiin Suomeenkin tuoda sitten elokuviin asti, pari minuuttia leikattua, mutta kyllä se oli niin, että taas elokuva tarkoitus on sanottu, että no fucking way, otte se fucking crazy, että tämmönen niin kuin raiskauselokuva, siis tässähän on kuuluisa siitä, että tämä raiskauskohtaus kestää mitä, 20 minuuttia, on se kyllä julmaa, että julmaa katsottavaa. Ja ehkä tässäkin on vähän semmoinen pieni ongelma, vähän niin kuin verrattuna Death Wish 2, että siis se raiskausrikos on niin julma, niin ehkä se kosto ei tunnu sitten läheskään niin yhtä niin kuin julmalle sitten se. Mutta on siinä kyllä raakoja kohtaisesti, jätkältä vetään kikkeli poikki niin kuin tuolla kylpyammeessa ja kirvestä tulee selkää ja mitä kaikkea näin. Että kyllä tämä on niin kuin erinomaisen häijyelokuva ja meikäläisen on tässä VHS kyllä. Kyllä, mutta periaatteessa elokuvatarkastelun videolla ei nähnyt tätä, mutta tämä on siis täysin leikkaamaton versio, tämä Nikke Sound City AB, ja tässä taisi olla Viikinki-videonkin versio, mikä on vielä harvinaisempi, mutta siis tätä on nähnyt myynnissä, niin on ollut enemmän kuin 300 se hinta, että niin kuin tästä saa joutua pulittamaan, ja taisin itsekin maksaa justiin sen verran, koska on niin... Niin, hullu mies kyllä, mutta tätä ei usein kyllä myynnissä näe, ja yksi, niin kuin, mä sanoisin, että niin yksi halutuimmista näistä. Ellei jopa halutuin suomalaisista kaseteista tällä hetkellä, kyllä. Tästähän löytyy sitten I Speech on Your Grave Future-filmin DVD mukaan. Mulla taitaa olla tässä, tää on vielä muoveissa. Että Blu-raytahan mulla ei oo kyllä tästä ehkä jonain päivänä sitten vähän hommata, mutta ei tää nyt ehkä semmonen elokuva, mikä on kauhean usein mielellään niin kuin kato. Vaikka siis tää on hyvä filmi siinä mielessä, tää on hyvin tehty. Ja tää on aika tämmönen, se sanotaan, vähän niinku tämmönen semidokumentaarinen. Tässä ei mitään musiikkia eikä mitään, ja tämä on aika tällainen naturalistisesti kuvaa tätä tämmöistä asiaa kyllä, että niin kuin, joo, mutta niin onko tämä nyt semmoinen viihdepläjäys, niin ei kyllä, mutta onko tämä paremmin tehty kuin Nightmare? Kyllä on, joo, näin, mutta niin kuin, tämähän poiki sitten remakein, joka sai kaksi jatko-osaa sitten, ja täytyy kyllä sanoa, että remakeissa sitten nämä puntit on ihan toisinpäin, että siinä taas tämä raiskaus on läheskään niin julma, mutta se kosto on huomattavasti julmempi siinä, ja se on niin kuin kyllä ihan positiivista kyllä. Se kannattaa, kyllä mä sanon, että jos nyt tämmöinen tyylinen elokuva ei kuulosta liian hurjalta, niin kannattaa kyllä katsella kyllä, että on se kyllä niin kuin nihkeätä tavaraa kyllä. Mutta sitten, hei! Mulla oli tosi tiukka skaba, että tämä ykköseksi vai toi I Spit on Your Grave ykköseksi, mutta päädyin lopulta sitten pistämään House on the Edge of the Parkin ykköseksi, eli tässä on talo puiston perällä, ja nyt me puhutaan Trix-videon lihakoukkukantisesta versiosta, kyllä tää on se versio, minkä sinä haluat. Toisaalta tästä on myös tää JSTVn, tässä on hauskempi kansi, mutta tämä on ehkä vähän yleisempi, joskin tämäkin on aika harvinainen kyllä. Kyllä mä sanon, että varmaan tämä on harvinaisen tämä I Spit on Your Grave, kun kumpikaan näistä. Mä valitsin tämän kuitenkin ykkösessä, koska mä sanon, että niin kuin, tämä on ehkä niin kuin paremmin tehty elokuva, siis tämä on ihan loistava elokuva, siis hyvin tehty elokuva ja siis semmoinen niin kuin erittäin häijy talonvaltaustrilleri, missä David Hess ja sitten John Morgan, sillä on se italiankielinen nimi, mutta kun mä en nyt sitä tähän hätään muista, mutta John Morgan saa, niin ne saapuu tämmöisiin bileisiin, ja niin kuin tässä JSTVn takakannassa sanotaan, että Alex on mukava poika, jolle tuntisi häntä paremmin, hän erehdyttäisi myös sinua. Nuoret järjestävät yllättäen myrkilliset juhlat. Alex järjestää ystävälle unohtumattoman illan. Joo, Aleksia ei olisi pitänyt kutsua mukaan juhliin. No ei todellakaan kyllä. Niin, ne menee sen bileisiin ja alkaa sitten pistää ranttaliksi. Siellä tapahtuu kaikennäköistä ahdistelua ja reiskaamista ja tällainen. Niin kuin siis, juu, ja lopulta sitten saa tämmöisen väkivaltaisen lopun tämä kyseinen väkivaltatarina kyllä. Hyvin eroottissävytteinen tällainen jännittävästi rakennettu elokuva. Tässä on paitsi, että tämä on niin kuin raaka, niin tämä on myös tällainen psykologisesti aika kuumattava sitten. Että niin kuin harvoin tämmöiset elokuvat...
onnistuu tekemään tällaisen niin kuin voimakkaan tämmöisen niin kuin psykologisen latauksen tähän, mutta Ruggero Deodato kyllä onnistuu tekemään. Ja mä sanon, että tämä on varmaankin Ruggero Deodato, jos ei paras filmi, niin varmaan parhaimpia kyllä. Mitäs sä oot siitä mieltä? Pistähän kommenttia siitä sitten. Kyllä tämä on mun suosikki ja on siellä korkealla. Hänen tuotannossaan kyllä todella kovaa. Tämä antaisin varmastikin siis 4/5 kyllä tälle leffalle kyllä. Ja sitten löytyy tästä tämä Another World Entertainmentin DVD, sitten, joka on leikkaamaton versio. Ja sitten löytyy tästä House on tietysti Park, Severin Blu-ray. Olipas tässä muuten soundtracki mukana. Joo, tässä oli soundtracki mukana. Joo, Deodato Holocaust-dokumentti löytyy täältä. Täällä sisällä oli tää joku korjauslevy, että mikähän tässä oli joku kovan onnen juttu kävi tässä nimenomaan tässä elokuvassa, että nämä joutui tekemään korjauslevyn tähän Blu-raylle ja sitten myös tähän 4K Ultra HD, mikä mulla on sitten taas 88 Films, että tähänkin tuli korjauslevy ja sitten siellä Huutonetin myyjä sitten ilahduttavasti lähetti mulle myös sen korjauslevyn, kun se tuli paljon myöhemmin sitten. En ole vielä katsonut 4K Ultra HD:sta. Sama selitys, mitä Nightmaren kanssa. Aion tehdä jossain vaiheessa sen videon näistä homman, niin katselen tämän sitten. Mutta siinä se odottelee siinä sitten. Tässä oli tämmösiä, mitä sinä olet mieltä? Mä tiedän, että on enemmänkin tämmösiä, mutta tässä oli vaan mun tämmönen top 10 listaus. Pistähän ihmeessä kommenttia, jos tuli mieleen semmonen, mikä ehdottomasti olisi pitänyt olla tällä listalla. Ja pistähän kommenttia, jos tulee mieleen mitään semmoista niin kuin top 10 muuta listaa, mikä voisi liittyä vähän samantyydesti VHS. Meikäläinen mielellään kuuntelee kyllä tämmösiä kaikennäköisiä listausideoita kyllä jo. Mutta hei, tässä videotarkastelu tältä kertaa. Kiitos sinulle, että jaksoit katsoa. Katsele tästä nyt seuraava video sitten tämän heti perään, niin olisiko sitten videotarkastamaan tai jotain muuta sitten. Joo, ei mitään. Mikälainen on puhunut ja nyt palataan sitten myöhemmissä videoissa asioihin. Joo, moro! Jai, jai, jai. Huh.